Meillä on yhteys jälleen kerran Louhosareenaan, Louhosareenaan Akuun ja hänen henkilökuntaansa. Mitäs Kuosmasen Matti sinne nyt kuuluu tänään maanantaina? Tuossa aamulla ennen 7 tuli kaivinkone ja ruvettiin parkkipaikkoja levittelemään tuonne lisää. Ja tuossa niin taustalla näkyy, niin saunan siivous on tuossa urakkamäneessä nyt tällä hetkellä, että tässä välillä on mukava tälle istahtua tässä laiturin nokassa tavallaan. Tämmöistä eloa täällä pystyy. Siellä on siis ihan selvästikin nyt tämmöiset syyspuuhat käynnissä. Eli laitetaan parkkipaikkaa kuntoon ja pestää saunaa ja muuta. Eli varmaan valmistaudutaan sitten jo vähän niin kuin tulevaan talveen ja näin poispäin. Kyllä, pikkuhiljaa tässä nyt yritän valmistella näitä juttuja. Ja että sitten meillä on tulossa torstaina, niin tulee Saksasta ja Amerikasta tullaan vieraita tässä, niin vähän puunalla myöskin pikkusen niitä varten tässä. Onko tarjolla rapujuhlia? En tiedä. Itse asiassa meillä on ihan tässä tämän alapuolella semmoinen pikkuinen lampi, niin meillä on kyllä rapuja siinä. Että kyllä ihan omilla ravuillekin tulisi, mutta voi olla, että enkin lähteä onkimaan niitä. Eli muikkukukkoa sitten jostakin? Joo, itse asiassa Dani oli käynyt tänään Kuopion torilla, niin siellä on muikkukukko, on kyllä minua jo odottamassa ainakin minua varten kyllä. Että, mutta kyllä pitää varmaan semmoisia jotakin kahta näitä paikallisia herkkuja. Aikoinaan nekin niin meidät houkuttelivat niin Etelä-Saksasta niin tämmöisen niin heidän paikallisiin Leberpulle, niin mitähän ne maksapallerata oli, heidän perinneruokia, niin kyllä mä muistan aikoinaan, että ihan hirveätä tavarta oli. Niin mäkin ajattelin, että pitäisikö koostaa piimävillillä ja jollakin muulla. Mitäs siellä muuten kuuluu? Mä olen ymmärtänyt videoista, että nyt Aku on tehnyt melkoisen uroteon tässä näin, oliko eilen? Joo, kyllä. Nyt ensimmäisen kerran kävi tornissa ja tämä vähän niin kuin on niin kuin säänseltynä sitä, että sen ei lonkkiin kävisi niin pahasti, mutta sehän meni hirmu hyvin sinne ylös ja tuli jopa alas. Ihmeessähän se oli, kun kahteli niitä maisemia ja tavallaan huoneet, että mitä kaikkea täällä ja pyöreä tilaa, niin kyllähän se vähän niin kuin ihmeessä oli, että mikähän tämä oikein on. Tykkäsi tosi kovasti. Ja oliko vaikea saada kulkemaan ne kaikki rappuset ylös asti? Ei, että se oli niin kuin yllättävän helppo tosiaan. Ja tavallaan tämä, mitä pelkäsin, että tietysti alaspäin on vähän hankalempi, kun vaihtoehto B oli aika huono, että ottaa kainaloseen ja sen kanssa tulla sitten alas, niin sitä onneksi ei tarvinnut tehdä. Eli ylös ja alas meni ihan omin pikkujaloin. Kyllä. Eli ihan onnistuu niin jatkonkin osalta varmaan tarvittaessa, että niin kuin ei ole semmoinen mikään semmoinen juttu, että tarvii vältellä viimeiseen asti. Että jos muutaman kerran tuo kävelee tuossa, niin se lonkat ei siitä kuitenkaan vialle mene. Mitäs muita? Onko teidän rakennusprojektit ja suunnitelmat edenneet? No ne koko ajan, niin kuin tuossa kaivinkonekuski kysyi, että ruvetaanko pohjoa rakentamaan tuohon, mutta kyllä mä sitten kuitenkin tulin siihen, kun pari yötä nukuttua, niin päätin, että vielä siirretään kuitenkin sitä. Tässä on niin paljon meillä tätä hommaa on, ja tässä tuli yksi ajatus, että vaikka lähdetään tässä parin viikon päästä käymään Utsjoillakin tässä vähän vauhtia hakemassa sieltä niin Espanjaan sitten, niin siellä itse asiassa Utsjoilta 175 kilometriä pohjoiseen, niin siellä astuu semmoinen perhe, niin siellä semmoisia isoja niitä hummereita tosiaan kalastelee siellä, niin sen kanssa on ollut kuhtuvat kyllään sinne, niin ja tehdään semmoinen reissu ehkä vielä tässä välissä. Eli käytte sitten sieltä ottamassa vauhtia ja sitten voi lasketella Euroopan halki, kun kiipette sinne päälaelle, niin sitten voi päästää vapaalle ja liukua tänne etelään. Näin, eikö näin? Kyllä periaatteessa, mutta varmaan kyllä kotona käyvän välillä sitten tankkailemassa vielä tuossa. Mutta semmoinen 2500 kilometrin lenkki olisi siinä tuli semmoinen pikku harjoittelulenkki tuohon alakkuun. No niin, ja Aku varmastikin tykkää, koska hän tunnetusti viihtyy autossa ja aina kun mahdollisuutta on, niin hän kapuaa sinne olemaan ja matkustamaan ja toivomaan, että lähettäisiin liikkeelle. Kyllä, niin kuin täälläkin tosiaan, niin aina kyllä kun auton pikkusenkaan niin kuin näkee, että niin kuin auton avaimia hellättää, niin kyllä välittömästi on kyllä lähdössä mukaan, että lähdetään kylälle ja minnekin lähdetään pyörimään. Tykkää autosta. Matti, kiitoksia jälleen kerran ja hyviä vierailuhetkiä, eli hyviä hetkiä vieraiden kanssa sitten teille sinne. No niin, kiitos vaan, hei.